Kyllä, se on Paskasaavi, joka ylpeänä jälleen kerran esittää teille uuden jakson KKK, eli Kakka-komedia kesä 2026. Ja siinä se on, ja mitäs meillä tällä kertaa sieltä löytyy? No kyllä, tää kyllä tuoksahtaa sangen vahvasti juuri sille itselleen, nimittäin tämä elokuva kertoo The Big A:stä, elikkä isosta anaalista sitten, kyllä kuulit oikein, isosta anaalista. Elikkä tämähän on sitten Another Gay Movie sitten, jonka on ohjannut semmonen äijä kuin Todd Slopling, mikä sakeli Slopling? Todd Stevens, vittu kun oli pientä tekstiä, joo. Todd Stevens on ohjannut tämmöisen elokuvan ja tässä kannessa lukee, että hauskempi, hullumpi ja 100 kertaa härskimpi kuin American Pie. Joo, tää oli lahjoitus tuolta Samilta sitten, joululahja sitten viime vuonna, eli 2025, ja olinkin innoissaan, ja tää taisi olla itse asiassa niitä elokuvia, mitkä inspiroi sit mua tekemään tämmöisen filmisarjan tai videosarjan tästä Kakka-komediakesästä, että näitä alkoi pikkuhiljaa kertyä, ja totta kai Freakazoid on ollut kans siinä iso tekijä, kun on lahjoittanut näitä kaiken näköisiä disaster movieja, mitä kaikkea siellä on. Itse asiassa se taisi olla muuten sitä ennen jo. Olisiko se ollut joskus viime syksynä sitten se laatikko, mikä tuli Freakazoidilla, missä oli just kaikkea näitä tämmöisiä parodia-elokuvia, mitä ei nyt vielä tällä hetkellä ole katsonut, mutta sitten tuli vielä tää, niin mä ajattelin, että tää sopii varmaan hyvin. Itse asiassa mä ajattelin, että tää on tämmönen kohtalaisen semmonen pikkutuhma, ja kohtalaisen vieton semmonen vähän niinku parodia tästä American Piesta, kun tässä oikein kerrotaan niinku tää nimi American Pie, mutta kyllä tää oli siis ihan totta, mun täytyy sanoa, että tää oli kyllä aika härski elokuva, niinku ihan tosissaan, että tää alkaa jo, mä oikein kellotin, mä en nyt mitään halua näistä oikeastaan, mä en halua oikeastaan näistä stillikuvia näyttää, saatika video tästä elokuvasta, näistä roisimmista kohtauksesta, mutta siis mä oikein kellotin, minuutti kun elokuva on kuvattu, niin eikö siinä sitten jo heti opettaja paukuta sitten takapuoleen tätä yhtä näistä jätkistä sitten siinä hänen unijaksossa, eli tosiaan tässä on. Mä en muista mitenkään on sikakauan aikaa, kun mä oon kattonut American Pien joskus, olisiko se viimeis kun elokuvissa nähnyt sen, niin mä en muista mikä se juoni siinä oli, mutta tässä on siis 4 tämmöistä gay-kaverusta sitten, jotka on missä koulussa nyt onkaan, mutta niiden tavoitteena sitten on ennen uuteen opinahjoon siirtymistä sitten saada sinä kesälomana sitten The Big A, eli saada ekaa kertaa sitten joltain äijältä sitten patukkaa ahteriin niin sanotusti. Itse mä en edes tajua niinku sitä. Siis tässä kohtaa tää vähän ontuu mun mielestä tää vertauskuva, että kun jos American Piessa ne yrittää saada niinku naiselta niinku bilhardia, niin minkä takia, siis kun tässä on kerta 4 tämmöistä erittäin gay äijää, niin miksei ne niinku pane toisiaan, tiedätkö, että. Ja siis tuntuu, että kaikki on helvetin gay tässä koulussa, siellä on niinku semmosia jokkeita, niin ne on kaikki ihan gay äijää, niinku kaikki haluaa munaa, kaikki koko ajan puhuu vaan mistään muusta puhuu kuin homoilusta. Mä en tiedä, oliko tuolla ketään edes heteroa tässä koulussa. Siis siellä on niitä semmosia söpöjä cheerleader-naisia, mikä sitten on lesboja, ja näillä sitten 4 jätkällä sitten oli myös semmonen rekkalespo sitten kaverina, joka kuulemma saa koko ajan niin sitten karvakolmioon, vai miten se tässä nätisti esitettiin. Niin, että minkälainen koulu tää sitten on, että no joo, mä ymmärrän, tää on satiiria, parodia ja komedia-elokuva, niin siinä pitää ottaa vähän tämmösiä niin kuin stereotypioita käyttöön ja niin kuin karikatyrosoituja hahmoja, miten se nyt sanotaan, niin semmosia käyttöön, että saadaan sitten paljon hassuja juttuja ja näin, mutta niin kuin, tämä ei ole todellakaan kunnianosoitus neukkurealismille. Mä en nyt tiedä minkälainen elokuva tästä samasta aiheesta olisi Neuvostoliitossa tehty kyllä, mutta tämä on tehty Amerikassa. Tämä on tämmönen kuvottavan, tämä kansikin on jo tämmönen niin kuin, tiedätkö, pinkki ja pastelliväri. Tämä koko elokuva on semmoinen tosi pastellivärinen ja semmoinen tosi iloinen ja pirtsakka. Ja niin kuin sanottu, kaikki mitä tässä puhutaan on niin kuin koko ajan pyörii vaan homoilu ja peppuhommien ympärillä kyllä. Siinä oli heti alussa on tämän päähenkilö
Andy, niin sen isä antaa sille lahjaksi, tai se ensin jää kiinni siitä ja se pistelee kurkkua. Kyllä sinne, mihin aurinko ei paista, enkä nyt puhu niin kuin tyynyn alle kyllä, että se pistelee kurkkua sinne ja se jää kiinni. Ja vähän myöhemmin se isä sitten tulee antaa sille tommosen helvetin ison anaalitapin siinä sitten. Ja käy ilmi sitten, että tämä Andyn isäkin on vähän sitten semmoinen vähän niin kuin vähintään biseksuaali sitten. Ja tässä sitten nämä kukin tässä niin kuin näistä 4 päähahmosta niin kuin tahoillaan sitten etsii sitä niin kuin Big A:ta sitten koko elokuvan. Ja tässä on keskiössä tämä Andy, kun se on ihastunut sitten tähän Mr. Pukovich. Mr. Pukov, se on se opettaja, mikä heti alussa oli hommissa, niin sitten niin kuin talpaa siellä internetin treffipalstalla ja se joutuu sitten tämän Mr. Pukovin käsittelyyn ja siis niin kuin, tässä kohtaa oli sellainen, että wow, minkähän takia mä edes katon tätä, niin kuin, siis tämä ei mitenkään oivaltava eikä hauska, niin kuin, siinä on se Mr. Pukov, käytännössä niin kuin, periaatteessa raiskaa tämän Andyn, niin kuin, joo se mä en tiedä, kuinka hyvin mä edes voin niin YouTubessa sanoa näitä ennen kuin lähtee niin kuin toi monetisaatio pois, mutta siis niin kuin, sillä on erilaisia ulokkeita ja apuvälineitä ja sitten semmoinen niin kuin nahkahomma keino, niin kuin, siinä se vetelee siinä sitten ja se kohtaus päättyy sillä lailla, että minä tykkään belgialaisesta suklaasta, että se päästää sitten ulos tavaraa siihen lasipöydälle ja se oli silleen, että ai satana. Minkähän takia mä katon tätä, mutta kyllä mä kuitenkin loppuun taistelin tämä elokuva ja nämä kaikki hahmot on tosi ärsyttäviä. No mä en tiedä, onko, ei nää, ainakin mun silmään oli tosi ärsyttävä, varsinkin tää rekkalesbo ja sitten tää tosi hintti äijä, mikä oli tässä tää sitten, oliko se Sid vai mikä se oli, Alex vai, en mä muista näitä hahmojen nimeä, mä en nyt kirjoittanut näitä, tämä niinku mikä on tässä reunassa sit kuvattu, niin. Ei saatana, tässä oli muitakin näitä highlightseja, siis tää mikä on kanteenkin ikuistettu sitten tämä American Pie, Piirakan sitten molestointi kohtaus siinä sitten, niin se on vaan sillä lailla tehty, että sen lisäksi, että se pistelee pippeliä tähän piirakkaan, niin sen lisäksi siinä on semmoinen putki pyllyssä, missä sitten talon hamsteri sitten menee siellä sisällä. Joo. Kyllä tässä näkyy mies komeutta sitten myös muutamassa kohtaa, ihan full frontaalia ja näkyy jopa niin kuin mies komeuttaa niin kuin ihan juhlakunnossakin siinä sitten, ainakin hetkellisesti sitten, että mä ihmettelisin, jos tää elokuva on saanut Jenkeissä R-ratingin kyllä, että mä en katsonut, mutta ei varmasti ole. Ja siis aika roisia kielenkäyttöä, että koko ajan niin kuin käytetään F-bomppeja ja koko ajan näitä niin kuin seksuaalista termistöä on kyllä tässä, että tämä ei todellakaan ole kyllä mikään lasten elokuva kyllä. Oliko tää hauska? No ei kyllä ollut, että siis ei tää, siis siinä mielessä tää oli ihan hauska, että siis koko ajan mä niinku pudistelin päätä, että niinku, miksi mä katon tätä ja siis että kuinka, siis että tää niinku yllätti mut jatkuvasti sillä, kuinka niinku tämmönen härski tää oli kyllä ja siis mä olin ainakin luullut, että mua ei pysty yllättämään kauhean hyvin tällä, mutta tää kyllä suverenisti onnistui siinä, ei siinä, siitä ei kahta sanaakaan kyllä. Yksi oli ihan semmonen hassu kohtaus, mikä mut ehkä sai vähän hymähtää. Siinä oli se, kun tää yksi hahmo oli justiin tää nynni täällä kulmassa, niin se oli semmonen niin kun, vähän niin kuin tämmönen painajainen siitä, että se on niin kun yleisön edessä tanssimassa ja sitten niin kuin Karriesta otettu sitä, they are gonna laugh at you, they are gonna laugh at you. Ja sitten sen päälle kaadettiin sieltä ämpärillinen, mutta se ei ollut tässä kohtaa verta, vaan se oli jotain toista ruumiin eritettä siinä sitten ja kaikki nauroi sille. Se oli semmoista miesmaitoa, mitä sen päälle kaatui, niin se oli niin kuin ainoa tämmönen niin kuin, no ehkä niin kuin elokuvaa parodia, elokuvaa niin kuin
Karrien elokuvan parodia se kohtaus kyllä. Se lievästi hymähdin siinä, mutta niin kun, muuten tässä ei kyllä. ei ollut kyllä sillä lailla, että ei saakeli. Siis Herran Jumala, mikä elokuva kyllä. Että kuulemma täällä on jatko-osakin, se on Another Game. Eiku, Not Another Gay Movie, vaan mikä The Second Gay Movie on se jatko-osa, mutta mä en nyt ole kyllä semmoista, en ole hankkinut kyllä semmoista. En tiedä mitenkään, onko sitä Suomessa julkaistu tällä, mutta siis sama porukka siinä on ilmeisesti tekemässä. Että ilmeisesti tämä oli kuitenkin jossain määrin suosittu elokuva sitten. Mutta joo, hei, kiinnostaa kuulla niin siis tämmöiseltä alakulttuurilta, jos siellä joku on nyt sitten tämmöisiä niin gay-kulttuurin edustajia, niin kiinnostaisi tietää, että onko tämä oikeasti heidän mielestään hauska sitten kyllä, että vai meneekö he siinäkin kohtaa niin ehkä vähän niin silleen, vähän ehkä turhan niin turhan härskiksi kyllä. Siis mä en voisi kuvitellakaan, että tämmönen elokuva olisi tehty, tiedätkö, sillä lailla, että se olisi niin kuin naisia, ketä jahdataan. Siis se olisi tähänkin aikaan, niin kuin mitä tämä on tehty 2006, niin se olisi siihenkin aikaan ollut varmasti jo siis niin kuin aivan liian misogynistinen elokuva. Ja siis semmoinen, niin kuin, tiedätkö, loukkaa kaiken näköisiä niin kuin naisjärjestöjä. Mutta ilmeisesti tämä gay-maailma on sitten sen verran suvaitsevampi ja niin kuin avoimempi ja niin kun, ilmeisesti päälle käyvempi sitten, että heille sitten pitää tehdä tämmönen huomattavasti raunchimpi elokuva sitten kyllä. Joo, ei saakeli, mä joudun antaa, ei siis, tää yllätti tosiaan niin kuin sanottu niin härskiydellä, mä annan 1,5 tähteä, puoli tähteä sitä härskiydestä, mutta niin kun, kyllä olisi aika kova, erittäin kova korkea tall order olisi se, että paljon pyydetty olisi se, että jos mä kattoisin tämän uudestaan. Mä en näe mitään tilannetta siihen kyllä, joten nyt mä kaipaan teiltä inputtia, että oho, oletko nähnyt gay movie, another gay movie ja aiotko katsella second gay movie ja hei paina sitä hype-nappia, jos tykkäät another gay movie ja KKK arvosteluista sitten ja me palataan seuraavassa KKK:ssa. Pistä kommenttia, tykkää ja tilaa kanavaa, ei mitään, se on tässä tällä kertaa, moi!